Jaha, lauantai huomenta. Niin meininki tässä vähän kokkelis tuota Passatia, lähteekö se käymään. Tässä lähtee käymään, siinä on uusi akku. Näin se syystalavella laitoin siihen uuden akun. Tässä sisälle päästä. Vänkärin puolen ovi ei toimi tuossa. Tai ei aukea tältä ulkoa päin. Oli niin kova tuuli, että pihakaivokin kaatui tuossa, milloin oli eilen aamuna. Ei kun se minä tuosta talon nurkalta talvella, kun pyöräkoneella polanteet rappasin pois. Niin. Nostin tuohon sen tuossa haitalla tuossa nurkalla, kun nurmikkoa leikkaan. Niin. Tuohon nostin sen, niin keikahti nurin. Suli lumeet alta pois. Katsotaan, mä pelaako siinä ikkunan aukas. Hoi jumala. Nää saa ovea. Ei oo vaan nämä minun talavikengät, mitkä parhaat mahdolliset. Täällä on rommua kaikkea mahdollista. Pikku se on. On kahvikuppia ja patterivurkkia ja limsan pulloja. Olkkari miehen tuo. Pakollinen tarvike, mikä vikakodin luki. Kokeillaan. Eikö 3, 4, 5 siinä oli mittarissa? Eikö niin sehän pitää perkele, kun sun kytkin. Kytkin paino. Täkätään. Akrobaatiksi ruvet. No. Oli edellä vaihe vappalla. Siihen lähellä mahtoi olla aliasilla. Pikkusen naftaakin vielä. Minä kanisterilla siihen tointut. Syksyn. Hyvin se käypi. Ja siksi se aukesi raskaasti tuo konepelti. Oli lunta tossa. Kytkihän sinä ääntäin. No moottori siinä on hyvä, se ei syö 30 000 öljynvaihton välillä tämä ollut. Long Life öljyllä. Niin. Ei siinä ole tarvinnut lisää. Se on 2-litrainen. Onko se 136 heppanen, kun se on? Paineasetelma se roklattaa tuossa. Ja siinä on massa vauhtipyörä tässä. Niin. Enkehän alkaa laittamaan sitä, että siihen kuitenkin pallaa pian enempi rahaa kuin autoarvo on. On varaa osa auto. Jos joku tarvii tuota
Joku tarvii tuota varaosa auttaa. Siitä saapi tulla hakemaan korvausta vastaan. Ja saapi sitä käyttöauton. Ei siinä oo. Lommoja siinä on tuota. Riittääkö se zoomi tässä? Molemmin puoli on tuolla lokasuojan kaaressa ja takana ja sitten eessä. Tuolla kun siirtelin tuolla Etelä-Ruotsissa silloin. Vaihon aina leiriä, niin minä tuosta Vantajien puolista niin nostoliinat vaan laiton läpi ja sitten puunosturilla kyytti. Otti vähän nuo peltit, lokasuojat osumaan. Ove, no helemata siinä on aivan tuota ruosteessa. Siinä on kyllä varaosa auttaa tai joka moottoria tarvii tai mitä vaan siinä on. Alusta osaa on hyviä. Takapyörän laakerit on, onko ne 40 000 ajettu ja akku on ihan uusia. Sisusta on tietenkin tommosia, mitä on paskasesta lippalakista kattoon jäänyt vähän jälkiä ja kengällä, mitä on oven pieliin osunut. Rapaa jälkiä. Niin. Semmosia jälkiä, vaikka ehjä on niin sisusta, ei sillä repsata mitään kankaita. Jos joku tarvii tulla tonnilla, sen sitä saa käydä hakemassa. Minä ruuan kilivet irti vai? Lähetän ne Transportstyyrille sen ja ilmoitan sinne, että se on ulkomaalle myyty, niin se ei ole tuota mikään Amerikan homma. En minä usko, että tätä kannattaa alkaa verottamaan Suomessa, mutta varaosa autoksi, joka tarvii. Niin, varmasti on soiva kammi. Törkyähän siellä on. No justiinsa tuommoisia, mitä ei varmaan jotain renkaita kuskannut. Niinkö? Ei tällä kankaat oo. Tuolla ei oo jotta muistaakseni lokasuojista jäi mulla tuon kattoon jäljet, kun ne änkäsin lokasuojia kyytti. Tuolla on vähän lippalakista ja sitten oven pielessä on tuolla A-pilarissa, niin on vähän rasvasia sormenjälkiä. Mutta ei oo niinkö revitty. Revitty tuommoisia tietenkin, mitä oot ottaa tavaraa kun nostanut. Onko se auki tuo luukku? Siellä minä en tiedä mitä siellä on, kun ei näy tuosta kuin musta takalla. Renkaatahan siinä ei ole. On siinä, että niillä kesällä ajaa. Se meni tuota niin huonoksi nuo hakkapelit takasit. Siinä on nuo, mutta ne nastat on niistä nykkinyt pois. Ei, yhdet vanteet on. Yhdet vanteet on tässä. Miksi täällä ei tuota valot syt konehallissa? Joko se tuon saisi laittaa tuota
kesäteloa. No kävisikö vielä kaivattamassa tuossa pellolla? Ei siinä kyllä paljon oo, mutta lunta mitä ai. Tämä se perkele värkkäätti alakutalavista. Mikä tämä oli? Metalcraftin nimeltä. Ja siinä remmejä se. Kyllä siinä oli mustat remmit. Ja mitä on kuunnellut kaikille, niillä katon, kato, on ollut kevlarihihnat ja tuommoiset. Tämä on niitä Kiinan ihmeitä. Tässä on oliko tämä kerran? On kahden linkous kerran hihna on tässä. Kaksi kertaa on lingottu tällä hihnalla, niin meni tämän näköiseksi. Ja nyt siinä on se vihreä kevlarihihna, eli vahvistettu hihna. Niin. Nyt onkohan minä sillä 5 kertaa, kun minä olen lingannut sille. Ja nyt katson pelittänyt. Minä luulin, että se osa syynä oli tuossa, kun tämä on vähän hepposesti, tämä oli tämä kotelo, tämä muovikotelo kiinni, niin sinne pääsi tämä hihna suojakotelo, niin no sen minä nyt saatiin aukasta, kun se tarvii lingata ennen. Katsotaan tämä, minkä näköinen se on se hihna. Siinä on kevlarihihna, ei sä röysär. Niin sinne pääsi katon lumi tästä, hötyy lumi, niin se meni tältä saumosta. Se ei ole mulle se ruuvilla kiinni ollut tuo luota, kun se ei. Se ei kummenut, minä panin teipillä siihen. Tässä minä teipillä nuo rajat umpeen. Niin. Kyllä se pelitteli nyt. Minä tätä mä oon huippulaito. Totta kai niin pannaan OVH-hinta korkealle ja sitten pannaan älyttömät alennukset. Niin sehän kuulostaa, että hyvän koneen saa vihalaavalle. Minä oon näitä nähnyt monen muun merkkisinä näitä. Näitä samoja koneita. Niin. Pikkusen on, nämä on, tämä hallintalaitepaneeli niin on ollut erillään, mutta muuten on ollut ihan identtinen. Nuo sarvet ja, no tässä on Lingonin moottori, näitä hän saa, mistä vaan vaikka puuilosta käyt ostamassa, niin näitä Lingonin moottoreita. Näitä on joka vehki, eikö longi, niin oliko tämä 11 hepponen, paljonko sillä oli. Kaikki nämä startit ja kaikki siis niin ihan yksi yhteen identtisiä on. Niin. Niissä on ollut kaikissa vihreä hihna, mutta tässä ei tässä Metalcraftin versiossa niin ei ollut musta remmi oli. No näetähän sitä paloa näitä sulakkeita täältä. Onko täällä nyt ehjänä molemmat? On. Ja eipä se mannekki on niin jämärät. Niin. Noitahan sitä kun karautteli sillä talavella tuonne. Mutta on se mukava, kun saapi lingolla touhuta, niin tuonne umpiseen syöti sillä menemään. Olikohan ensimmäinen kerta, kun minä kasasin tämän ja tulin tähän kotiin. Hallilla kasasin ja tulin tähän kotiin, mutta no pitää se kokki lähti ja tuonne lähi syöttämään umpiselle. Kyllä ei sitä sillä ollutkaan, olisiko 30 senttiä ollut lunta, mutta kokkeella. Syksyllä kerännyt oksia tuonne muutaman saatana koivun juureen. Eiköhän semmonen ranteen vahvunen nielasi tuon kituuseen, niin sehän meni jo ensimmäisen 5 metrin jälkeen. Ensimmäinen sulakepultti poikki. Tämähän se on semmonen silmäterä. Nurtsikruisinkin vei. Kupkadeetti. Missähän mulla on?
Auvaimet täällä. En ole koko talvena käyttänyt sitäkään. Viime talvena se teki temput, se jostain sähkökaapelin tuolta oli hiottanut, se ei startannut. Ja minä kävin sitten takkuuseen hakemassa tuon solenoidin, starttisolenoidin. Nämä ei ole, kun nämä on ihan saapi mistä olisi moottorisahoja tai ruohonleikkurita myyvä, niin tähän saapi. Mitä se maksaa? 200 ruunua, kun se oli hinta tuolla. Niin. Sen vaihoin ja ei ruvennut pelaamaan. No sittenhän minä panin hyppysähköä. Se on se akku tuolla penkin alla. Hyppysähköä suoraan tuohon. Niin, virtalukon pohjaan pani sitten suoraan akulta tuon hyppyvirran vai. No sittenhän se tarttasi, kun minä ohitin sen alkuperäisen kaapelin. Niin se tarttasi. Mä ajattelin, että se on perkeleen johtovika. No sittenhän minä voin vettiä kylmän raakastin. Ja rauhallisesti ja viileästi. Niin ihan vain. Mitä löytyi kaapista 2 napasta sähköjohtoa. Tuolta veteli, uitteli sen tuon starttisolenoidille sitten. Sitten se rupesi pelaa. Ei starttisolenoidille, kun tulee virtalukon ja akun välille. Se on se solenoidin ja startin välinen johto. Se on ehjä. Mutta tuo virtalukolle tuleva johto oli hivuttanut poikki jostain. Missähän mulla on avaimet? Onko ne sisällä? Ei muista kelekassa niitä kyllä on avaimia paikalla. Siellä se Passatissa niin painelaakerin kolina vähenee, kun vähän lämpiä. Nuuskapurkkikin on tuolla hanskalokerossa. Katsotaan mitä tämä tekee. Tekee se kaasu, kytki on loppu. Oi jumala! Sehän lähti käymään perke. Vähän on tuota... Pari tuhatta neliä nurmikkoa tuossa. Mutta minä sen en käsin työntele ruohonleikkuriin. Kävin tuommoisen hakemassa sitten tuosta. Kupkadeettin tämähän on. Onko se MTT? Niinkö tytärmerkki, mitenhän se on? Tämä on ihan manuaali suoralla laatikolla, tämä ei ole tuota hydrostaatti. Hydrostaatti, sehän se olisi mukava se hydrostaatti. Mennäänkö se nurmikon leikkuun liian mukavaksi? Portaato, nopeuden säätö on. Tuo välttää mun kakkosen lyöpipessään vajaa jäljellä menee. Tuohan se oli niinku... Tuolla se sai se myyjä mulle tämän niin myyttyä. Sano, että siinä on kaljapurkillekin tuota teline. Mä sanon niin kuin,
kummelissa, kun ne pojat osti niitä kalastusvehkeitä. Me otetaan tää. Tuo minä kanssa haaveilin sitä linkohommaa. Minä, että siihen sopii lingon tuohon keolla, vaan minä en tiedä minkälaisia vehkeitä tänne on. Pitäis kettingit laittaa sitten tuohon. Kuin se on raju sitten voimasiirrolle sille sen lingon kanssa. Tai se linko, sehän on tuossa, kävin kahtoo tuossa myymälässä sitä. Niin. Minä luulen, että mahtaa niin raskas paketti olla. Kulkeeko tuo mihinkään, kun se on takaa vetoon? Kun se tulee niin keolla painoinen, niin sehän löpitty vaikka itseihin menneet on 120 kiloinen. Kulkeeko tuo perkeli? 15-20 senttiä on pöppyrän lunta ja lähtee työnnättämään tuonne. Oon minä kokkeeni talvella, ei heti eka talvena kokkeeni, mä toisessa kesänä ostin tuon lingon. Eikö tuon leikkurin? Niin. Kokkeeni minä, että pitää käydä kokkeilemaan, että pikkusen kahvoja vielä tuossa pihalla tuolla, kun on sivuluisuja. Eihän se eturenkaat, kun meni tuosta kynnykseltä yli. Ja se alkoi silloin jo kahlaamaan, tuntui, että se ei tuota jaksa mennä. Takapää, kun se tipahti tuosta kynnykseltä alas, takarattaat koski lumeen, niin se pysähtyi kuin sein. Eikä ollut kuin 5 senttiä. Ihan ensimmäiset lumeet satoi silloin tuohon pihalle. Ei mihinkään. Mutta onpa se tuo, nyt tuo linkotus. Pikkusen semmonen matalan näppäin tämä talli, tämä ei ihan pysty tuota suorana tässä olla. Mutta se tuota. Enkä kokkele, oviaukko on niin pieni, ei maha edes auto soppia tuosta ovesta. En tiedä mihin, mitä varten tämä on joskus tehty tämä talli. Tässä oli aikaisemmin, oli tuota pikkuinen aitaus sinne, että onko niillä ollut joskus jollain poneja tässä. Siinä on tuossa seinässä on vielä tuommoinen niin karsinan luukku. On tuossa tuo. Se seinää vasten on se kehikko, mikä tässä oli. Vähän niin kuin tuoksahtaakin semmoiselle hevoselle. Niin onhan se täällä vielä nurkassa tämä. Ruohonleikkurin tuo nurtsin kerää. No ei sillä ole tullut kerättyä mitään muuta oikeastaan. Niin no joo, yhden kerran minä taisin nuo ruohot sillä kerätä viime kesänä, kun mä olin sillä Etelä-Ruotsissa silloin ajossa. Ajossa toukokuun, mitä se oli puolta väliä, kun minä lähdin sinne silloin jo. Ja. Sittenhän minä tulin tuota juhannuksena käymään kotona ja niin 3 kertaa, kun se piti ajaa tuo piha ennen kuin se oli, niin se oli älyttömän, no se oli viikko sen jälkeen, kun minä lähdin, niin alkoi koivut jo vihertää, oli vihreän. Sehän kasvaa hurahti, sitähän oli alun 30 senttiä oli heinikkoa tuossa. Minä ajattelin, että se olisi melkein ollut naapurikukolta tuosta niin rattori ja niittokonehakke. Vai ei se, kun se piti aloittaa ihan tuolla leikkaamaan. Niin. Melkein ylimmällä tasolla olla tuo leikkuupöytä. Ei se, kun sillä yritti keskitasolla ajaa. Ei se, kun se vaan tukehtui ja remmit alkoi haisemaan, ja kun se oli niin pitkää ja vähän kosteita oli se heinä, niin tämä ruohon. Ei se jaksanut pyöriä.
Niin. Silloin juhannuksen aatto. Miten se oli, kun minä tulin lentämällä? Mä tulin tuolta Tukholmasta tuohon Luulajan. Niin. Silloin aloittelin ja sitten juhannuksen jälkeen, kun minä sen kolmannen kerran leikkasin ja silittelin tuotta. Se on vähän ihmismäisen näköinen tuo nurmikko. Sitten kyllä vähän meininki tuota kesällä tuota ottaa, kun tässä on murusket tässä pohjalla, niin minä ottaa vähemmäksi tuota. Vähän niinku madaltaa tätä lattia. Sopis seisomaan täällä, kun eihän täällä sovisi tää niskakumarassa on. Tuossa on tuo varastopuoli vähän korkeammin. Vähän korkeampi tämä. Ei tässä oo. Tämä se on, minä en ole ihan varma. Kyllä sillä joutuu tulla välissä näkyy. Minä en ole ihan varma, että onko se tuota eristetty tämä talliosa tästä. Paksut siinä on seinät aina. Ja minä tietysti tästä saa semmoisen vähän enempi tilaa tähän. Ei se tarvi olla kuin 5 senttiä, kun tuosta ottaa tuota murusketta pois. Niin, että sopii seisomaan kunnolla. No nyt jo melkein 2 senttiä tuosta kaivon, niin sopii suorana melkein se. Niin, jos tämä nyt oven tuohon vaihtaa, niin minä luulen, että tähän saisi tuota lämpimän tilat. Hommaa niitä. Diesellilämmittimiä, niin pystyy ottaa touhumaan semmoisella äkkiä pöllää tää lämpimäksi tämmönen kömmänä, kun tiivis ovi vai jos on. Ja katto, jos tuota. En tiedä minkälainen sinne, en ole kyllä kahtanut tuonne. Onko siellä mitään eristettä tuolla? Levy siinä on tuossa päällä. Kyllä sinne saattaa vain joku olla. Sinne näet tulla, niin on visut saumat. Kun on täällä tuo ilmanvaihtoräppänä. No niin, sitten laavilla kiinni. Siinä on noin paksu seinät tuossa. Minä luulen, että se on iso leirattu. Siinä se on. On tuota ainut liikuntamuoto, millä kehtaa itse liikkuu vapaa-ajan. Mä olin tuota 800 kilometriä ajettu. 890 kilometriä kyllä ajettu. Sillä just se eka huolto oli tehty tänne. Ostin tuosta Kaaliksesta. Se oli tuota Rouva ei ollut siinä, jolta minä ostin, ihan tykännyt tästä tuota 850, se oli kuulostanut, että se tuota on liian iso kone ohelle. Niin se oli tuota, no miksi se ei mene nyt paikalle? Tuolla on se, missä se on se lohi? Ei ollut se rouva tuota oikein digannut tästä niin sanotusta isosta lohkosta. Se oli se äijä tilannut sitten 600 sille emännälle.
Se myötämään sitten minä sen. Kävin hakemassa sen, ei montaa tuntia kerennyt olla tuolla Blokketissa myynnissä. Ei siinä ole muuta sama. Siihen on kytkinpaketti on laitettu, se on vähän herkille laitettu, että se on tullut terävyyttä. Tuo minä laitoin itse tupakin sytyttäjä. No se kamera kuvasi silloin sen kelekkaan videon, niin siitähän oli johto tuo. Tähän tein tämmöisen patentin vaan. Ei luottanut tuohon liimaan. Nää vejiin sitten tuolla Jesarilla sen. Kiinni tuon telineen tuuhi. No sitten tämä tyynyhän se pyöri tuossa, niin minä nipparilla vetäisin tuosta. Että se ei lenksu. Ihmeen hyvä videokuva siitä tuli. Semmoinen. Tääkö se tuu? Pasuunaa käydä kahtomassa. No. Meneppä nyt tuota. Saa vitu. Luko on paikalle. No niin. Luku on paikalla. Ei kun pehmenee käynti. Pehmenee käynti vaan. Ja sisätilaa lämmitinkin onneksi. Sitähän minä en muistanut mainosta. Annapa nuo ikkunat kiinni, niin tarvitse tulla kaukosäätimellä. Tuolla avaimella laittaa. Paperirannaa on vähän joka pakka täällä. Mitä täällä? Jostain on näkkyy saanut tuota Vistin pipoja, Volvon pipoja, miten näitä voi olla? Minun autossani Volvoon liittyviä juttuja. Ilman kun se kolokattaakin ja ruostui, levii tuommoisia. Tuommoisia autossa pitää ottaa pois. Eikä edes haise millekään hommalle. Onko se niin ruosteessa, että sieltä ilma kiertää. Siitähän se alkaa tuota nurmikko tuota näkyy. Olen vuokralla asun tässä. Siihen on sala ojitettu tuo talon juuri laitettu rännit maasissa. Näkyy olevan muovittu. Sokkelia vasten laitettu. Ei oo pitkä aika, niin oli puoleen väliin tuota mattotelin, että lunta tuossa. Eikö tuota pyykitelin? Siellä on tuota, kun tuo tuuli ottaa vaan. Niin on huono zoomi tuossa. Siinä on Tornionjoki. Tornionjoki näkyy tuossa aukealla, takana on Suomi sitten. Mikä se on? Kaulin rantakohan se on tuossa Suomen puolella. Suomen puolella vastapenkalla. Semmonen jorina vide. Joo, jos joku tarvii tuommoista passattia varaosa aatoksen. Laitapa viesti. 1000 euroa. Kautta järkevä tarjous. Niin, jospa siitä tyhjää tuota toimiva moottori
Tää toimiva autohan se on se, että kytkin kolokattaa siihen. Kallistuksen vakkajan puslat eessä on väljänä. En kehannu alkaa värkkäämään ennen. Niin. Tulukepa hakemaan pois joku.